Hello. Hello. Hello, Helmer. Yes. Hi, Helmer. It's Chris Anderson from Blockchain. What do you want? I want to recover your funds, Helmer. For free? I don't believe you. Three or four people have called in the same manner, saying to me, "We want to recover your money." Fuck you! You are trying to steal again. Do you understand? Se alkoi sillä, että mä näin kaksi poliitikkoa, Suomen huippuja, Niinistön mainos ja Sanna Marin mainos, että laita 250 € ja osta bitcoinia sen edestä. Ja mä ajattelin, että ensin se ärsytti ne mainokset, mutta sitten myöhemmin mä kuitenkin menin ja avasin sen, että learn more. Niin mä menin sinne, niin nimi oli valmiiksi kirjoitettuna ja sitten mä laitoin vaan puhelinnumeron siihen ja tämä sähköposti. Se oli etähallintaohjelma, eli ulkopuolinen pystyy ohjaamaan sun puhelinta ja sun tietokonetta. Ne pyysi mut aukaisemaan se Anydesk ja mä aukasin sen, sehän oli helppo aukasta ne ohjas, että pistä toi. Siellä mä näin, että hän laittaa 500. Mä huusin, että ei ja sit painoin niinku takaisin napilla, niinku se, että mä pystyin niinku kyllä ottamaan nollat pois. Ja se suuttui se äijä, että mitä helvettiä, sähän teet väärin. Mä sanoin, että sä et ota enää rahaa. Mä pistin aina vaan takaisin ja hän laittoi uusia nollia takaisin. I didn't steal anything from you. If I did, yes, but why are you calling from London? Why are you calling from Washington DC? Why from Liverpool? Why? Because I'm calling from where I am. Listen, nobody else than the police and Interpol can save my money, not you. Well, obviously Interpol cannot save your money because it's in cryptocurrency. And they have zero clue of how to deal with that. And we are working in cryptocurrency market for 10 years and more. So and I'm calling why are you interested in saving my money for because €0 or £0 or $0? What are you talking about? No, I'm not talking about. You are talking about, and you are yelling. And yes, again, of course I am yelling. The only thing you do is you're a scammer. No ihan kun olisi saanut moukarin päähän. Ja mähän menin vaan syvemmälle siinä tuskassa, missä mä olin. Ja tää oli niin kuin kauheinta, mitä mä oon ikinä maailmassa kokenut. Välillä oli 2-3 päivää, kun olin tuskissani. Ei kukaan pystynyt auttamaan, poliisit ei auttanut, pankki ei auttanut ja tässä mä olin. Ja enkä mä ole niin kuin kertonut kellekään tätä, koska tämä häpeä tuli myös mukaan siihen hommaan. Sehän oli järkytys. En mä osaa kuvitella, siis mä kuolin siihen paikkaan. Mä en saanut, siis koko maailmani romahti. Ja tuskaa. Hyvä Jumala, siellä mä oon varmasti tehnyt 20-30 raporttia siitä, että tämä on huijausta. Ja Facebook avaa sitä ja sitten tulee muutaman päivän jälkeen että joo, me ollaan
katsottu tää läpi, mutta ei me poisteta. Miksei ne poista? Niillähän on siellä jo listoissaan, kuka on maksanut sen mainoksen, mistä maasta tulee. Siis iso firma tarkoittaa, ei me välitetä susta. Näinhän se vaan on. Sä voit huutaa vaikka kuinka paljon Facebookissa. Välillä tuntuu siltä, että yhteiskunta on susia täynnä, mutta en aio pelätä susia.